Extras piadosas. Ole, ole, matkai. Vissar lähtee kans. Sopii ruuhka huippu selkeästi. Joo. No, ne on kaikki häipynyt ennen kuin Starkeraat sinne, kun me tästä lähdetään. Muutako rautaa taivaalle, stabilize. Ja siit lähtee. Noin. Siellä ois pari kone tänne meille, mikään kiire. No joo. Otetaan full length, koska toi Vissar, jos lähtee, me otetaan intersection, niin sit me joudutaan venailemaan tässä niinku turhaan tota. Sanoinko mä, että request full length? Joo, sano vaan, että me mennään ja päätyvästi. Mä en näe sitä tästä. Tuolla. Mä oon tuolla, joo, katos toi palkkani edes. Joo. Tuolla. Lähtikö sekin stokikseen? En mä tiedä. Joku kone on lähdössä. Eikö se oli Baltikki? Se lähti aikaisemmin. Joo. Miksi ei sano lainappia? Eikä et sieltä oo tulossa kukaan. No ei ainakaan. Ei tutka ei näytä mitään. Kysynkö vähän, että mitä kuuluu? Okei, meni hieno, mä oon tässä 165. Line up on wait, runway 36. Line up and wait, runway 36, Scandinavia 1765. Okay, line up at Riga 36, Alpha full length, flaps 8, flex 48, left yeah, right. Take off, config, okay, yes sir. Let's go. Take off. Set. Thrust. Set. Eddie, check.